Moi. Moikka moi. Kuulitteko te mua? Voi vittu. Ei mitään, hyvin se menee. Mä tiedän, hei tosiaan, mä oon Matti. Ja mä oon tällä hetkellä aika väsynyt. Täytyy myöntää, johtuu itse asiassa mun kämppiksestä. Mun kämppis on viime aikoina, se on ruvennut panemaan tosi paljon. Raastaa mun elämää, tiettikö, milloin löytyy käytettyjä kortsuja sohvaraista ja milloin pannaan niin kova äänisesti, että mä en saa nukuttua ollenkaan. Se on ihan epäinhimillistä. Ja mä oon ajatellut etsiä oman kämpän, mikä on toisaalta hyvä, kun on pitkä aikaa pitänyt muuttaa pois mutsin nurkista. Siitä ei ihan kauheasti fane. Itse asiassa mun tämänhetkistä elämäntilannetta kuvaa hyvin se, että mä just poistin Tinderin mun kännykästä, että mä saan tilaa Hesburger-appille. Meillä oli muutenkin tosi outo perhe. Tai siis on, en mä niille mitä oo tehnyt. Ihan on elossa vielä. Ja. Meillä oli lapsuudessa tosi outoja sääntöjä. Esimerkiksi sellainen, että jos jollakin tuli haava johonkin tai joku paikka rupesi vuotaa verta, niin se veri piti aina nuolla talteen, koska se on hyvää verta ja sitä ei saa heittää hukkaa. Täytyy sanoa, että se oli tosi outo sääntö, varsinkin silloin, kun mun siskolla alkoi. Mun siskolla alkoi puukäsityötunnit. Ja joo. Kävin vähän aikaa sitten treffeillä ja mun treffikumppani kysyi, että Matti, haluatko lapsia? Sanoin, että ei, et enemmän oman ikäisistä on kiinnostunut. Ja mikä kysymys toi oli? Kuitenkin istut siinä ja skarppaa vähän. No. Mulla on myös atooppinen ihottuma. Eikä mulla mitään vitsiä siitä ole. Mä ajattelin nyt, kun kerrankin ihmiset kuuntelee. Niin